Tämä on aukoton homotesti. Tieteellisesti todistettu ja viremahdollisuus tasan 0%. No mikäs? No homoseksuaalisuudesta epäilylle henkilölle sanotaan, että hänellä on kengän pohjaan tarttunut jotain. Näin, kaikki on hyvin. Mutta jos epäilty nostaa jalan tälleen, niin on selvä tapaus. Täällähän on korona täydessä vauhdissa. Kato, PJ vaivantui paikalle. No, tyylikkäästi myöhässä. Kuten aina. Joo, akateeminen 1,5 tuntia. Tullaan sitten, kun ruoka on valmis. Sä otit sihteerin mukaan. Kuulkaas kaikki. Tässä on Kaius Helander, meidän uusi neurobiologi kautta oikeuspsykiatri. Korhonen. Mä oon Jussi kautta tyhjän toimittaja. Just 250 lehmää. Valli Helander. Morjesta. Varo, ettei likaa noita uusia housuja. Oho, mä oon saanut. Pukukoodi, että pitää olla paskasta päällä. Helsingistä. Ans mä veikkaan, että oot ekaa kertaa Kehä Kolmosen ulkopuolella. No mä oon siis ekaa kertaa pitkän sillä pohjoispuolella, jos sä tiedät missä on. Ei helvetti. Tää on huumormiehi tää sihteeri Helmanni. Helander. Pistittekö te veret jo tästä? Just vasta tultiin tähän. Jos pitää heti suolistaa. Muuten lihamaku kärsii.